FC Lahden markkinointijohtaja Hasse Karlström, Veikkausliigan alkuun on enää tovi. Minkälaiset fibat sinulla on kauden alusta? Loistavat fibat tällä hetkellä, ihan kertakaikkiaan hienot. Ja mä oon aina sanonut, tai olen sanonutkin tässä näin, että tästä tulee hieno kausi, tästä tulee erittäin hieno pääsarjakausi. Minkälainen sitä tulee nimenomaan FC Lahdelle? No kyllä mä niinku sen enempää, lumiokia sitten ei missään nimessä saa pullistella täällä, enkä mä nyt sitä lähde tekemäänkään sen enempää, mutta että, kyllä mä uskon, että meillä on ollut positiivinen tekeminen niin kuin joukkueen sisällä ennen kaikkea ja sitten tietysti myös tuossa ympäristössä, että kyllä mä uskon, että meillä tulee olemaan ihan sellainen hieno kausi kaikilla mittareilla, että siihen kyllä ihan ehdottomasti pyritään. Olette saaneet tämän talven aikana todella kovan luokan veikkausliigapelaajia. Sanoisitko, että Lahteen on tällä hetkellä imua? No kyllä mä uskon, että on imua ja ennen kaikkea siitä suuri kiitos kuuluu tietysti päävalmentajalle, jolla on hyvin sellainen selkeä jalkapallofilosofia, valmennusfilosofia, ja johon on yksittäisten pelaajienkin hyvin helppo samaistua. Ja sitten taas toisen kautta se, että Lahti on lähellä isoja keskuksia, lentoasemia, rautatieasemia. Se tarkoittaa sitä, että Lahteen tulee myös ulkomaisia agentteja katsomaan pelejä. Niin kyllä meillä on ihan oikeastikin, jos pikkasen niin erittelee tässä, niin muista 1, 2, 3, 4 liigamestaria, niin ei se ole huonoa tällaisen joukkueen sisäisen itseluottamuksen ja tekemisen mallin kautta, että hyvät fiilikset. Sinut tunnetaan henkilönä, joka laitat itsesi likoon seuran puolesta. Olet paljon ollut näissä markkinointihommissa mukana. Mitä Lahdessa tapahtuu tänä vuonna? No kyllä meillä on, lähdetään hyvin sellaisella nöyrällä ja ennen kaikkea tietysti niin kuin intohimoisella otteella, että lyödään itsemme lujasti pelin eteen, tapahtumien eteen. Ja yksittäisiä asioita, niin meillä tuossa kohta pyörähtää tämä kauden avajais imagokamppis. HIK:ta odotetaan vesikielellä Lahteen 13.5. ja me toivotetaan klubit tervetulleeksi myös pienellä kampanjalla. Ja eikä pidä missään nimessä unohtaa sitä, että meillä on muutto. Meillä on muutto 13.6. Ja iso muuttotapahtuma ja me muutamme kisapuistoon, jossa vedetään nyt näiden laskujen mukaan kuusi veikkausliigaottelua keskellä Lahtea perinteisellä kisapuiston luonnon kauniissa ympäristössä. Ja sitten taas muuten, niin sitten katsotaan vähän missä mennään, katsotaan sarjataulukkoa ja meidän joukkueen yhteisötilannetta ja sitten mietitään mitä syksyllä. Kuulin tuolla, kun sanoit, että HJK tulee häviämään tällä kaudella vain 3 ottelua ja ne ovat ilmeisesti kaikki teille. Onko tuo HJK teille semmoinen erityisen rakas vastustaja? Mä rakastan HJK:ta, mä rakastan HJK:n tekijöitä ja mä rakastan HJK:n joukkuetta yli kaiken. Ja se, että mun mielestä niin kuin HJK:ssa on sellaista riittävää huumorintajua ja markkinointiajatusta, että he tietää, mitä mä ajan tässä takaa. Ja ennen kaikkea se, että me saadaan 3 loistavaa ottelutapahtumaa, jos on sellaista isoa intohimoa, isoa tutinaa ja isoa riemua, onnistumisia. Vähän atikismaalimaiseksihan tämä menee, mutta se, että mä odotan niitä pelejä.